No niin, moi. Nyt tehdään, tai mulla oli ajatuksena tehdä teidän kanssa tämmönen pieni rentoutus. Mitä mulla on tapana tehdä silloin tälle jumppatuntien päätteeksi ja ihan itse kotona, jos ei oikein saa nukuttua. Tai jos haluaa vain rentoutua illalla. Kato, että sulla on hyvä paikka maata. Sohva voi olla liian ahdas, sun pitää saada jalat, kädet vartalon viereen sivuille ja niin, että sulla on hyvin tilaa. Sänky on hyvä, lattia on hyvä, mutta katso, että sulla on lämmin hyvä olla. Joku tyyny pään alla, peitto ehkä päällä, että pysyt lämpimänä. Sitten voit aloittaa ihan niin, että lasket hartiat, siirrä lapaluut kunnolla alas. Kädet ihan rentoina vartalon vierellä. Hartiat, kädet, lapaluut alas ja aivan rentoina niin, että hartianiskaseutu jää ilmavaksi ja sulla on hyvin tilaa pään ja hartioiden välissä. Sulje silmät ihan kevyesti niin, ettet purista yhtään otsaa ryppyyn. Silmien ympärillä lihakset ihan rentoina, otsan lihakset ihan rentoina. Anna suun pielet vähän valuu, anna suun roikkua ihan rentona. Hengitä syvään sisään vatsan kautta, ulos suun kautta. Sisään hengitys vatsan kautta ja puhallat ulos suun kautta. Tarkoituksena on jokaisella uloshengityksellä puhallella ulos niitä jännityksiä kropasta ja antaa kropan muuttua vähän raskaammaksi ja rennommaksi. Sisään kunnolla vatsan kautta ja puhalla jännityksiä ulos suun kautta. Jalat, kädet, koko kroppa muuttuu joka uloshengityksen myötä vähän rennommaksi ja raskaammaksi. Vain rintakehä on kevyt ja helposti liikkuva. Rentoudu. Ajattele vain sitä omaa hengitystä vatsan kautta sisään, suun kautta ulos. Kuvittele makaavasi lämpimällä rannalla. Sulla on alla pehmeä fleecepeite ja pehmeää vähän upottavaa hiekkaa. Anna koko kroppa uppoa vähän syvemmälle sinne hiekkaan ja peitteeseen. Jalat, kädet, lantio, pää uppoaa kivasti peitteen ja hiekan lämpöön. Aurinko paistaa, mutta et kuule mitään muita ääniä kuin vähän aaltoja. Sitten kuvittele, että sun oikean jalan päälle aletaan valuttamaan raskasta lämmintä hiekkasäkkiä. Varpaiden, nilkan, säären, polven ja reiden yli vähitellen valuu lämmin raskas hiekkasäkki ihan lantiolle asti. Ja sama juttu tapahtuu vasemman jalan kanssa. Hiekkasäkki valuu varpaista, säären, polven, reiden yli ihan lantiolle asti. Sun molemmat jalat jäävät lämpimiin hiekkasäkkien alle, etkä pysty liikuttamaan kumpaakaan jalkaa. Oikea käsi, joka lepää vartalon vierellä, alkaa myös saman päällensä hiekkasäkin, joka valuu sormien, ranteen, kyynärtaipeen yli ihan olkapäälle asti. Ja samoin vasemmalle kädelle sormien, ranteen, kyynärtaipeen yli ihan olkapäälle asti valuu lämmin raskas hiekkasäkki. Molemmat kädet ja jalat ovat aivan rentoina ja raskaina, et pysty liikuttamaan kumpaakaan. Uppoat vielä vähän syvemmälle lämpimään peitteeseen ja hiekkaan. Hengitä syvään sisään vatsan kautta, ulos suun kautta. Kasvojen lihakset aivan rentoina. Anna suun pielet roikkuu, silmät kevyesti kiinni. Hengittele syvään. Ihan niin kauan kuin haluat.
voit vaikka nukahtaa tässä vaiheessa. Jos haluat kuitenkin vielä tässä herätä, niin alat vähän heiluttelemaan, liikuttelemaan sormia ja varpaita. Vähitellen ranteita ja nilkkoja. Ja vähitellen koukistamaan käsiä, polvia. Ja availemaan silmiä. Se on semmoinen rentoutus, mitä mun on tosiaan tapana tehdä ja vie sen verran aikaa, että siihen aika usein nukahtaakin hyvin sängyssä, jos on tarpeeksi väsynyt. Ja kiva tehdä ihan vaikka treenin päätteeksi illalla, jos haluaa vaan vähän rentoutua, mutta ei kuitenkaan ihan vielä nukahtaa lattialle. Hyvä. Se oli semmonen. Toivottavasti siitä on jotain apua joskus. Nähdään taas. Moi!